Moikka ja tervetuloa Tekniikkaparkin pariin. Tänään me ei olla studiossa, vaan me ollaan täällä eteisessä. Mutta siihen on hyvä syy, nimittäin nyt on tarkoitus vaihtaa eteiseen lamppu. Ja kaikki varmasti jo miettii siellä kaskua, että kuinka monta Tekniikkaparkin toimittajaa tarvitaan vaihtamaan palannut hehkulamppu. No, otetaan selvää. Tekniikkaparkki.fi No totta puhuen tänään ei vaihdeta hehkulampua, vaan kyseessä on LED-lampun vaihto-operaatio ja tämän paikan huomioon ottaen valikoitui GU10-kantainen LED-polttimo. Aikaisemminhan Philipsin Hue-sarjan älyvalot, nämä polttimot siis, ää, ovat vaatineet niin sanotun sillan, joka toimii sitten sun kotiverkon ja näiden lampujen välisenä yhteyspisteenä. Mutta nyt se, mikä tästä uudesta versiosta tekee mielenkiintoisen, on se, että löytyy myöskin toi Bluetooth-ohjaus tuolla yläkulmassa pakettia myös tuo tuttu sininen symboli sijaitsee. Ja tarkoittaa käytännössä sitä, että nyt ei tarvi erikseen lähteä virittelemään sitä siltaa ja kytkemään sitä kotiverkkoon, vaan tätä yksittäistä lamppua voi ohjata suoraan älypuhelimesta. Eli tämähän nyt on kätevä, vaikka siinä mielessä, jos on vähän pienempi kämppä, jossa ei niin kovin monta valaisinta muutenkaan olisi, niin sittenpä pääsee helpommalla, kun ei tarvitse erikseen sitä siltaa viritellä. No, miten helppo tämä ottaa käyttöön ja kuinka hyvin tämä oikein toimii? Katsotaanpa. Homma alkaa sillä, että asennetaan Philipsin HUE-sovellus puhelimen sovelluskaupasta ja sen jälkeen vielä sitten hyväksytään joitakin verkkoon liittyviä asioita, luetaan hiukan käyttöehtoja. Sen jälkeen sitten päästäänkin pikkuhiljaa valitsemaan, että onko kyseessä tämmöinen sillallinen vai pelkän Bluetoothin kautta ohjattava valoasetelma. Pitää vielä rekisteröityä ja sen jälkeen sitten päästään lisäämään näitä valaisimia. Noin minuutin ajan siitä valon päälle kytkemisestä tämä yksittäinen Bluetooth-lamppu on löydettävissä ja sitten kun se löytyy, niin lampusta ja mobiililaitteesta muodostuu sitten Bluetooth-pari. Sen jälkeen tätä kyseistä lamppua pystyy ohjaamaan tämän sovelluksen kautta. Tässä näkyy, miten valaisimille voi antaa uuden nimen halutessaan ja voi pisäätää sitä valon kirkkautta. No, sitten sen jälkeen katsotaan vielä asetuksia. Täältä voi muun mm. muassa valita, että mitä tapahtuu, kun seinäkytkimestä laitetaan virta päälle. Voi myös tarkistaa, onko lampulle ohjelmistopäivityksiä. Ihan totta. Ja julkaisutiedot nyt oli vähän tyhjiä tässä tapauksessa, mutta ei se mitään. Tässä siis tiivistetyssä paketissa esimerkki siitä, miten Bluetooth-huelamput saa otettua käyttöön. Nyt on siis huelamppu katossa tai itse asiassa tarkalleen ottaen neljäkin lampua. Eli pääsin hiukan nyt ottamaan sitä tarkempaa tuntumaa siitä, että millaisen käyttökokemuksen näillä Bluetooth-ohjattavilla älyvaloilla oikein sitten saa aikaiseksi. Siinähän siis kaikki perustuu hyvin pitkälti tähän kännykkään, eli puhelimessa on asennettuna tätä Philipsin huejärjestelmää varten oma sovelluksensa, jolla sitten voi ohjata valoja päälle pois, tai niiden värilämpötilaa tai niiden kirkkautta, plus sitten tietysti tehdä tällaisia erilaisia ryhmittelyitä, tavallaan erilaisia valonkäyttötilanteita. No, jos lähdetään ihan sitä alusta liikkeelle, niin asennus itsessään, mikä piti tietysti puhelimeen tehdä, niin se nyt oli melko suoraviivainen ja sanotaanko mukavan virtaviivaiseksi tehty. Eli ensin ladataan sovellus oman puhelimen sovelluskaupasta, sen jälkeen sitten hiukan alkunäppäilyä ja sen jälkeen voidaankin jo lähteä haiskelemaan niitä lamppuja. Täytyy myöntää, että siinä käyttöottavassa hiukan huvitti, kun sovelluksen pomppasi maininta siitä, että nyt olisi sun valaisimelle saatavilla ohjelmistopäivitys. Siis mitä? Kattolamppu tarvii ohjelmistopäivitykset, mutta ei tämä on sitä älyaikakautta ja päivityksen asennus sinänsä meni kyllä ihan ongelmitta, eli ei siitä mitään moitittavaa. Säätömahdollisuudet tässä Hue-sovelluksessa on aika laajat ja vaikka ihan kaikkia toimintoja ei ilman wifi-yhteyttä ja Hue-siltaa saakkaan käyttöön, niin varsin monipuolisesti kuitenkin asioita voi tehdä. Nimenomaan nuo kirkkauden säädöt ja jos on tällainen ambience-mallinen lamppu käytössä, niin myöskin nuo värilämpötilan säädöt onnistuvat aika intuitiivisesti sieltä sovelluksen puolelta. Siitä plussaa. Yhtä lailla tietysti myös on hauska nähdä, että millä tavalla voi yhdestä kännykkäapsista hallinnoida vaikka kerralla kaikkien kodin lamppujen kirkkautta, siis edellyttää, että ne on näitä hue-lamppuja. Bluetoothin kautta maksimissaan kymmenen eri polttimoahan pystyy ottamaan hallintaan, eli kovin isoon kartanoon tämä ratkaisu ei sellaisenaan käy, vaan sitten tarvitaan jo sitä huesiltaa, joka laajentaa sitten näiden älyvalojen käyttömahdollisuuksia. Mutta se, minkä takia mä tästä itse alkujaan kiinnostuin, oli juurikin se, että tässä ei tarvita wifiä, eikä tässä tarvita niitä siltalaitteita, jompaa kumpaa tai molempia, nimittäin useat älyvalaistustoiminnot tarvitsevat tässä ei. Ja mun mielestä ainakin se tuntuu fiksulta, että miksi yhdistellä kaikenlaisia pieniä laitteita lisää sinne wifiin, jos ei ole ihan pakko. Ja se tuo myös tietynlaista käyttöönoton suoraviivaisuutta. Ja se kyllä tässä kieltämättä toteutui. No sitten toisaalta haittapuolia kyllä niitäkin tästä löytyy vaikka idea sinänsä jännältä kuulostikin. Öö, sellaisia pieniä epäjohdonmukaisuuksia tai toimimattomuuksia on tässä reilun viikon kokeiluajan puitteissa havainnut. Ei mitään hirveän vakavaa, mutta kuitenkin maininnan arvoista. Esimerkiksi yksi näistä neljästä HUE-lampusta jostain syystä ei tykkää siitä, jos lähtee käymään jossain muualla kuin kotona. Eli ainakin parin otteeseen kotiin palatessa, niin tämä yksi yksittäinen lamppu ei sitten millään suostu yhdistymään uudelleen tuohon HUE-sovellukseen, ellei ensin käytä valoa pois päältä ihan siitä seinäkytkimestä, mikä Tietenkin. tietenkin näissä lampuissa myös se perinteinen virtakytkin edelleen on käytettävissä. Toinen jännä juttu on se, että tällä sovelluksella pystyy ajastamaan valot sammumaan tietyn ajan kuluttua, vaikkapa 10 minuutin kuluttua. ja Siihen mä en ole vielä keksinyt epäjohdonmukaisuuden syitä. Eli minkä takia tämä toiminto välillä toimii ja välillä ei. Eli jos laittaa vaikkapa sen, että tämä eteisen lamppu sammuu 10 minuutin kuluttua. Eräänlainen tämmöinen vaikka nukkumaan mennessä, että saattovalo, että kun siinä ensiksi menee unille ja asettuu, laittaa tyynyn mukavasti, niin sen jälkeen sitten hetken rauhoittumisen jälkeen valot sammuisi, niin välillä tämä tapahtuu, välillä ei. En ole vielä löytänyt siihen logiikkaa, että miksi näin oikein mahtoi tapahtua. Voi olla käyttäjävikakin, mutta ehkä sen aika sitten näyttää. Sitten tietysti, jos tuon sovelluksen kanssa ei jaksa aina kikkailla, ehkä tyyppi esimerkkinä se, että kun tulee kantamuksien kanssa kauppareissulta eteeseen ja valot ei ole päällä, niin siinä ensimmäisenä ei ehkä vitti ruveta kaivamaan puhelinta Silloin tavallaan tämä älytoiminto tuntuu vähän turhakoltakin. koltakin. Niin siinä tilanteessa onneksi näille lampuille voi sovelluksen kautta kertoa jo etukäteen sen oletustoimintamalli. Eli kuinka toimitaan silloin, kun valot kytketään päälle siitä seinäkytkimestä. Eli jos vaikka on asetettuna niin, että lamppu päsähtää täysille päälle silloin, kun seinä valokytkimestä naksautetaan valot päälle, niin silloinhan se lamppu periaatteessa toimii aivan niin kuin ihan mikä tahansa normaali LED-lamppu toimisi. Eli voi sytyttää ja sammuttaa normaalista valokytkimestä, mutta sen lisäksi voi sitten käyttää sovellusta näihin himmennys- ja muihin säätötoimiin. No tämäkin on sinänsä ihan hyvä juttu. Lähinnä sitten tietysti sitä jäin miettimään, että jos nyt vaikka on hetkisen aikaa pois kotoa, tulee sähkökatko, sähköt palaa, niin sen jälkeen kaikki nämä älyvalot syttyy sinne palaamaan siellä kämpässä. Juuri sen takia, kun lamput mielestä sähkö katkesi, nyt se laitettiin takaisin päälle, mitä piti tehdä, kun sähköt palaa, laitetaan valot päälle. Eli silloin saattaa tulla hetkiä, kun ne valot palaa vähän turhan päiten kämpässä, mutta ei liene sähkönkulutusta kummempaa haittaa siitäkään. No, loppu tulemana. Sanotaanko näin, että ihan positiivinen kokemus tästä Hue Bluetooth-ohjauksesta nyt sitten kuitenkin jäi. Eli sovellus on varsin hyvä. En sitä oikein osaa kovin mittavasti lähteä moittimaan. Ja siinä heti aloitusnäkymästä löytyy aika lailla se olennainen toiminnallisuus, mitä päivittäiseen valoohjaamiseen tarvitaan. Joten lähtökohta on aivan kunnossa. Ja sitten kun noita pieniä ryppyjä huolimatta yleisesti ottaen toimivuus on kuitenkin varsin mainio, eli ei nämä yhteyksien menettämiset mitenkään jatkuvaa ole, vaan suurimman osa ajasta, aina kun sovelluksen avaa, niin se on valmiina ohjaamaan niitä sun kotona Bluetooth-kantaman päässä olevia älyvaloja, niin hommahan on aivan kunnollinen. <laughs> eli tämän perusteella Tällainen matalan kynnyksen loikka älyvalaistuksen maailmaan onnistuu Bluetooth-ohjattavilla Philips Hue-lampuilla. Ja siinä tavallaan kynnys on matalahko. Olkoonkin, että nämä polttimot itsessään on huomattavasti tavallisia, aivan niin sanotusti tyhmiä led kalliimpia, mutta ei kuitenkaan aivan hirvittävän kalliita. Joten jos tämä konsepti kiinnostaa, niin kannattaa lähteä vaikkapa kokeilemaan yhdellä tai kahdella lampulla ja katsoa, että tuntuuko tässä olevan järkeä ja toimikse omassa käyttötarkoituksessa hyvin. Tässä kaikki asiat tällä kertaa. Ei muuta kuin kiitoksia katselusta ja palataan jälleen seuraavan tekniikkaparkkivideon äärellä.